Kyllä se kuoli. Se on niin vaikea juosta. On your guard, invaders. I, Lord of Flames, will be your opponent. Siitä vaan. Mikä ei oo niin vaikea? Mikä ettei? Helppo se on. Ei se nyt sinänsä vaan, mut mulki oli tossa se ongelma, että kun mä juoksin siellä edellä, niin eihän mä enää ylettynyt teihin, kun mä vedän Ghost Wolfi päällä siinä. Pakko vähän odottaa teitä hitaita. Mutta kun ei oo mitään juoksu speedia. Onhan mulla, mutta ei sitä osaa käyttää. Tai siis... Laitat kuplan päälle, niin juokset nopeammin. Niin, mutta laitan väärään aikaan sen, niin sit se oli, kato... Roareen aikainen, ei se pahemman No eikö se nyt muutenkin olisi ihan hyvä heittää sitä kuplaa siinä? No. Niin suuntaan toi lyö. Vittu se on En tiedä. Se minusta se lyö ihan randomin. Joskus se menee heittää niinku ihan toiseen suuntaan kuin mitä se juttu edes menee, niin se on vähän... Älä nyt overgrow. Vielä. Ei oikein toimi toi Spirit Linkki, katos. Nyt vähän tietty laskee damage Tekkeniin, mut... Kymmenen prossaa vähemmän otetaan damagea kuin on se, mutta... Kovin pitkälle. Sekin jotain. Tässä vois melkein kuin depsittää. Depsitään, se on mutka. No ei tässä kyllä kauheasti oo, paitsi silloin kun te meinaatte kipata. No se, että jos ei pysy hyvin spreadattu, niin sit kaikilla on noit saatana bleedejä. Tai noita mitä dotteja. Pitäis sulla kuin yhdelle. Oho. Onneksi toimii timerit nyt, niin pystyy aiheuttamaan ton cooldown. Joo, no mulla ei toimi. Pitänyt updatea ennen raidia. Mikä toimi toi tauntti keybindin kanssa sen puolella. 200 tonnia hiilaa toi. Ei vittu, tarpeeksi kauan.
Ei kerennyt laittaa mendingiä. Onks tää 4 itensikoitti ihan hyvä? Ei, tuli 5. Onks se eikö? Minä spämmii sitä koko ajan tässä. No siis se tulee timerilla, sitten tulee... Sä saa haasteen, sit se vissi tulee pienemmäksi se timeri. Onko taas... Ai aina mä heitän toteen. Se eikö kovin pitkälle. No mut riittääkö se tränki? Okei. Mä lähdetään haloon tossa, niin se hiilaa aika moni. Tää on vähän kusinen kohta. Mä kyllä rocket jumpaan Noniin. Pitäisikö lähteä? Ei. Nyt vois lähteä. Lähetään. Meillä vois lähteä. Mitä tänne nyt oikein jää? Se tulee tähän. No mitä Ne Herra laittaa Jumala. tornadon tuossa suuntaan tossa. No joo, mä olin ihan niinku... Näkee ihan tarpeeksi. Tässä kyllä aika paljon damagea nyt. Mä nyt Ei tarvitse. kaimen damage. 20% damagesta. Mä laitan toiseen hiilin kuulin päälle. No niin mäkin otan nyt. Joo, pari äijää kuoli siellä Se oli matkalla siinä. vähän. Pääset bossi kuoli taas. Nobody important was lost. Yes. Ja mun hanskat. Yes, mun kengät. Ii, vittu hienoa.